No niin, mitäs tänään tapahtuu? Tänään ruvetaan kuvaamaan tätä teidän webshowta. Eli onko siinä joku kässäri olemassa? Ja Ei ole mitään kässäriä, kun tämä on, siis tämä on dokumentti. Pari vitsiä ja semmoista Ei mitään vitsejä. Ei mitään vitsejä. Tätä ihan... Ootte täällä niinku kamerata jos paikalla ollenkaan. No siitähän varsin hauskaa tulee sitten. No, tämä on dokumentti. Mitä täällä päivisin tapahtuu? Ei täällä tapahdu yhtään mitään. Kai te tuon kuitenkin leikkaatte pois. Hei, Perä, se pöytä muuten on vähän liukas. Ai jaa. Randomi Varnenia. Pitäisikään tää jotenkin tää merkki selittää noille asiakkaille, että mitä se tarkoittaa. Hei, lyhyt keskeytys. Kuulin tosi hyvän vitsin tuolla radiosta äsken. Turkulainen lähti Tampereelle myymään lammasta. Se tilasi pirssi, sitten pisti lampaan peräkonttiin ja pyysi, että ajeletaan Hämppärille eli Hämeenkadulle. No se pääsi sinne perille. Ensimmäinen tamperilainen ostaja, joka tuli vastaan. Avasi peräkonti. Ne huomasi, että se lammas oli tukehtunut kuoliaksi. Siihen tamperilainen sitten, että eihän mä nyt tuollaista lammasta voi ostaa, kun se ei edes määi. Niin turkkulainen siihen sitten vastasi, että kyllä mäkin Turussa. Kyllä mäkin Turussa. Niin se Eikä... lammas, kuollut lammas vai? No niin, vaikka. Kyllä mäkin Turussa. Se on semmoinen sanonta, turkkulainen sanonta. Ja tuonko niinkä pitäisi naurattaa? Siinä on vähän semmoinen kaksoismerkitys, kun se lammashan voi niinku määkiä ja sitten minä olen vähän niinku määki. Se niinku Mun mielestä minäkin. sä oot sääkin. Minäkin. Mikä mäkin? Siis minäkin. Etkö te nyt tajua? No, pikkasen sen lampaan puolesta kyllä. Eikä se saanut myytyä sitä sitten? No ei tarina sitä kerro, eikä sillä ole niinku mitään väliä. No kun se vitsi on niinku se turkkulaisen sanonta, se kyllä mäkin Turuus. Niin se pitäisi niinku ymmärtää. Ette te niinku tajua tätä. No toisaalta se voinut myös jollekin toiselle. Jos... No ootte te teki kyllä niinku... Siis teillä ei ole minkäänlaista huumorin tajua. Kyllä mäkin Turuus. No koittakaa nyt sitä sitten hautoa siinä päin. Kyllä me oikeasti tajuttiin tuo palan vitsi, joka oli itse asiassa varmaan yksi parhaimpia, mitä se on koskaan kertonut. No, helposti. Mutta me on tehty tätä tosi monta vuotta, koska se alkoi itse asiassa siitä, kun Pala kertoi yhden vitsin väärin, jossa mummo ja pappa pelasi jalkapalloa. Ja... Mummo ja pappa pelasi jalkapalloa. Niin, pappa katosi. Ja etsinnät jatkuu yhä. Ei kun... Hävisikö se? Paras oli varmaan kyllä se pallit lautettiin välissä juttu, mitä mä ainakin muistaisin. Niin, se toi se flappitaulukissa. Se oli suomalainen, ruotsalainen ja norjalainen. Ja suomalainen voitti, kun se ei päässyt ulos. Sillä jäi pallit lautetten väliin. Pallit! Ehdottomasti parasta näissä on, parempaa kuin Palan vitsit, niin on se, että sillä palataan ollut ihan totaalisesti joka kerta, kun sille vähän tynkyttää. Idiootit! Good.